My name is Gran Juhanaf. I am not James Bond. Ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, että mikään ei ole sattumaa minun kanssa. Tulkaa todistamaan. Että vaikka mä toisin teille lämmintä paskaa tähän nenään eteen, kun se on mun tekemä, niin ei se voi olla mahdollista. Olen sanonut, että mikään ei ole sattumaa minun kanssa. Tervetuloa. Willkommen.